Vertex Systems Oy:llä on pitkä kokemus tuotetiedon hallinnasta. Hajallaan eri tietojärjestelmissä oleva tieto aiheuttaa moninkertaista työtä ja hidastaa tuoteprosessia. Vertex Flow on huippuluokan ratkaisu tähän ongelmaan. Flow kokoaa eri tietojärjestelmissä ja projekteissa olevan tiedon yhteen, helposti lähestyttävään ja visuaaliseen muotoon, koko organisaation ja sidosryhmien käyttöön. Nyt Vertex Flowhun on mahdollista tallentaa myös SolidWorksillä tuotettua tietoa Custom Flown avulla. Custom Flown avulla teet helposti nimikkeet ja tuoterakenteet SolidWorks-osille ja kokoonpanoille sekä siirrät tuotetiedon kaikkien saataville Vertex Flowhun. Flowsta tuotetietoa hakevan käyttäjän ei tarvitse osata 3D-suunnitteluohjelmistojen käyttöjä, koska Flown käyttöliittymänä toimii internetselain. Seuraavaksi esitellään, kuinka helppoa on tehdä Custom Flown avulla uusia nimikkeitä ja tuoterakenteita SolidWorks-ympäristössä sekä kuinka vaivattomasti tiedonsiirto Vertex Flowhun onnistuu. SolidWorksillä on mallinnettu uusi osa. Luodaan seuraavaksi osalle nimike suoraan SolidWorksin käyttöliittymässä. Nimikkeen luominen aloitetaan valitsemalla, onko mallinnettu kappale komponentti, materiaali vai valmistettava. Valitaan tässä tapauksessa valmistettava. Valinnan jälkeen Flow generoi osalle juoksevan nimiketunnuksen. Jatketaan nimikkeen tietojen täydentämistä. Valitaan tuoteryhmäksi puolivalmiste ja yksiköksi kappale. Kuvaukseen kirjoitetaan osaa kuvaava nimi. Luokitteeksi laitetaan osa. Kaikki Custom Flown luokitteet on mahdollista räätälöidä asiakkaan toimintaa vastaaviksi. Seuraavaksi valitaan materiaali Flown materiaalinimikkeistä. Kyseiset nimikkeet on perustettu toiminnan ohjausjärjestelmässä tai Vertex Flowssa. Tällöin suunnittelija käyttää lähtökohtaisesti materiaaleja, joita yrityksessä on käytössä. Valitaan alasvetovalikosta materiaaliluokite, tässä tapauksessa teräspyörötanko. Valinnan jälkeen avautuu lista yrityksessä käytetyistä materiaaleista kyseisellä luokitteella. Valitaan haluttu materiaali. Ohjelma täydentää automaattisesti materiaalitietojen kentät. Painetaan OK ja osan nimike on valmis. Tallennetaan osa. Viedään äsken tekemämme osa aiemmin tehtyyn kokoonpanoon. Kokoonpanolle on jo luotu nimike Custom Flown avulla. Seuraavaksi viedään nimikerakenne eksportoimalla tuotetiedon hallintajärjestelmä Vertex Flowhun. Katsotaan vielä, miltä äsken tekemämme muutokset näyttävät Flown puolella. Kokoonpanon tuoterakenteeseen on tullut äsken luomamme osan nimike. Nyt tuotetieto on tallessa ja tarpeen vaatiessa koko organisaation käytettävissä. Kysy Vertex-myyjältäsi lisätietoja tuotetiedon hallinnan rajattomista mahdollisuuksista. Vertex Flow. Oikea tieto oikeassa paikassa oikeaan aikaan.